Itse asiassa odotin silleen, että kun Aki on niin suuri ja arvostettu tuolla maailmalla, niin mä ajattelin, että se on sellainen ohjaaja, joka istui tuolilla ja käski kaikki jengi tekemään. Näin mä oletin, että Aki on tämän tyyppinen, mutta itse asiassa mä olin tosi yllättynyt, että kun Aki teki itse joka ikistä asiaa, mitä te näette leffassa, ja hänen luvalla tehtiin nämä asiat, mitä te näette tänään lavalta, tai siis anteeksi, valkokankaalta, huomattu on liikaharrastus.